oikein nopeus kapenee hirran pahasti. 4. Vasen 3. Pitkä vasen nopee miinus. Heti viru pitkä oikein nopeus. Heti vasen oikein huomio vesi yli tien ja pitkä vasen taas vettä. Ja vasen erityis vähän. Vasen 4. Vasen 2. Tiukka servo oikein risteys. 5. Pitkä koo vasen plus 7. Pitkä koo oikein plus 8. Vasen eri sumppu. Heti lyhyt oikein eri pitkä sumppu 3. Lyhyt oikein eri 6. Lyhyt vasen eri. Heti lyhyt koo vasen plus jatkuu hyvä pitkä koo oikein. Ja koo vasen miinus sumppu. Ja oikein 2 pitkä vasen nopeus. Ja helppo vasen 3. Jatkuu pitkä nippu oikein 15. Vasen nopeus 3. Hae vasen. Oikein täysin. Vasen 3. Pitkä koo oikein plus. Heti pitkä koo vasen kirraa vähän. 2. Pitkä koo oikein. Heti koo vasen kapeen auki. 6. Ja oikealla vasen. Heti oikein eri plus 110. Oikein 2. Huomio vasen eri helppo kapeen auki. 100. Vasen täys 120. Huomio pitkä oikein nopee auki heti vähän. 2. Pitkä vasen nopee plus koo oikein auki heti spooni alussa. 5. Lyhyt vasen eri kivi sisällä 4. Pitkä vasen nopee plus helppo 3. Viru pitkä oikein nopee plus helppo heti vasen. Ja oikein kirraa nopeus. Pitkä koo vasen plus 5. Koo oikein miinus. Heti pitkä vasen nopeus kirraa vähän. 2. Pitkä koo oikein tiukka. Viru pitkä oikein nopee varos sisä. 8. Pitkä vasen nopee tiukka aukee. Ja viru pitkä koo oikein miinus tiukka. Huomio 2. Hae viru pitkä oikein nopea. 5. Roskaa jarrutuksessa koovasen miinus kapeen. Heti lyhyt oikein eri 4. Hae pitkä koovasen plus kapeen. 2. Huomio pitkä oikein nopea miinus. Ja viru pitkä vasen nopea miinus. 7. Viru pitkä oikein nopea miinus. 5. Viru pitkä vasen nopea miinus kapeen. 2. Viru pitkä oikein nopea miinus kirraa vähän. Ja pitkä vasen nopea miinus kapeen auki. 3. Viru pitkä oikein nopea auki vähän. Ja pitkä servo vasen. Ja vasen 15. Vasen nopea tiukka.